Klagefurtin toinen peli takana saksalaisparia vastaan. Ilman erävoittoja tänään, minkälainen kamppailu? Joo, Saksa tuli kovaa. Eka erä oli meillä hyvin hallussa ja ihan loppuasti melkein vietiin, mutta sitten tulivat tytöt takaa ja veivät se erän nimissä ja sitten toisessa erässä ei enää oikeastaan pystytty tehdä omaa side ja tytöt veivät aika helposti sen toisen erän ja siitä 2-0 tappio. No Emilia, sitten ne pelilliset asiat, jotka teidät erotti voitosta. No tänään tota, ei, se sai dautin teko ei ollut hyvä, että tehtiin kauheasti virheitä ja suoria virheitä tuli itellenkin henkilökohtaisesti joskin counterpalloissa niin puolustuksen jälkeen, että ei saanut tapettua palloa ja tuli syöttövirheitäkin liikaa, että sitten ei päästy rikkomaan vastustajan peliä ollenkaan. Kuinka paljon se tuntuu nyt tässä tilanteessa, kun noita tappioita tulee aina muutama putke tai välillä tulee muutama putke, kuinka vaikea se ensimmäinen voitto sieltä ottaa? Joo, ollaan vähän tappioputkessa, on hyvä MM-kisan jälkeen, että Tänään tappio harmitti enemmän kuin eilinen tappio, koska mahdollisuudet pienenee koko ajan päästä jatkoon lohkosta. Ja huomenna olisi sitten hyvä aika päästä tuolta mudasta, jos otettaisiin voitto huomenna. Niin, kokenut Laura Ludwig ja vähän kokemattomampi Kiira Valkenhorst vastassa, minkälainen pari? joo, no, tuossa just lämmiteltiin niiden kanssa samaa aikaa, tai kovanelle. Molemmat löi palloa tuohon hiekkaan, voisi sanoa, että melkein niin kuin parketilla oli hakkaamassa sitä palloa, että saa nähdä mitä huomenna. 2-0 voitto kuitenkin saksalaisparia vastaan tietäisi jatkopele. Joo, eli pitäisi ottaa voitto Saksasta. Ruotsikin voitti tänään Saksan 2-0. Miksi me ei pystytäisi tehdä samaa juttua ja siitä lähdettäisiin jatkamaan ilossa päin? Kuinka tärkeä se ilossa päin, Emilia, tässä hommassa olisi? No se olisi aika tärkeää. Että en tiedä, mistä sitä taas löytää, kun aina tietenkin tappioputkeen jälkeen on tosi hankala nousta silleen, niin kuin, ja iloita, että miten nyt alkaa iloita jostakin tappioista, en mä tiedä. Lähdetään uimaan. No Erika tuossa kuitenkin totesi sen MMKC9, niin kuinka hieno sijoitus se oli kuinka sitä kaivetaan mielistä sitten? No siinäpä se onkin, mistä sen kaivassa, että sitä pitäisi alkaa miettimään, että ollaan tehty hyvääkin tulosta tänä vuonna, että semmoista, mitä ei ollut itse asiassa odotettukaan, että kyllä me siihen vielä pystytään. Sitten palataan taas siihen kysymykseen, kun ennen turnastakin, mitä se terveystila, kun että mitä vaivoja tässä turnauksessa on? Mä oon terve kuin pukki. Näin hyvä, pallo lyö vaan.